Jee. Yeah. Teille soittaa täällä tänään tämmönen Sibis Jazz Ensemble, jota olen saanut ilokseni luotsata viime syksyn aikana. Ja esittelenpäs tässä heti ensinnäkin meidän pianistimme, joka oli myös tämän äskeisen sävellyksen nimeltä Not Yet säveltäjä Peter Kyö. Körfas. Oh my god. Yeah. Mä oon aina häntä kutsunut vaan Petiksi, joten nyt mun piti oikein ruveta katsoa, että kukas tää Peti oikein on. Tää lukee, että Peter Körfas. Kaihan sit sen niminen suunnilleen ainakin on. Loistava puukaluu kappale, johon meille soitti mielettömän saksofonisoolon Kasimir Ekman. Oh my god. Ihan järjettömän kitarasolo soitti Johannes Granroth. Yes. Aleksi Heinola soittaa meille rumpuja. Oh my god. Ja suoraan suuren rapakon takaa loistava basisti Nathan Francis. Niin, ja minun nimeni on Joonatan Rautio. Kiitos kaikille. Oh no. Kiitos kaikille miljoonille katsojille siellä kotiruudujen ne äärellä. Seuraavaksi soitamme, saapas nähdä mitä me soitamme. Soitamme Johannes Granrothin sävellyksen The Turning Point. Thank you.
Yeah, The Turning Point, hieno Johannes Granroothin kappale. Sitten me kuullaan myös todella hieno sävellys. Tämä on Kasimir Ekmanin kappale nimeltään Yes, Wimber. Thank you.
Se oli Jess Wember, Kasimir Ekman. Nice tune, Kasimir. Nice play. Sitten me soitetaan päivä ainut lainakappale. Ja tähän kappaleeseen meillä on tehnyt tosi hienon sovituksen Aleksi Heinola. Tämä kappaleen nimi on Black Narcissus ja Joe Henderson tuotantoa alun perin. Thank you.
Okei, mä heti puhuin mitä sattuu, koska tähän ei tietenkään ollut illan ainut lainakappale, koska olemme kasanneet ohjelmiston ainoastaan maailman parhaiden jatsäveltäjien säveltäjiltä, joita ovat siis nämä rakkaat opiskelijat tässä sekä saksofonisti Joe Henderson, ja nyt soitamme vielä toisen Hendersonin kappaleen tähän heti perään. Tämä on illan vikkelin kappale ja kantaa nimeä Our Thing. Thank you.
Jees. Sitten soitetaan sovitus, jonka meille on tehnyt Nathan Francis, ja tämä kappale on nimeltään Little Paradise, ja tämän säveltäjä on Elaine Elias. Thank you.
Wow. Kiitos Elaine. Kiitos Elaine. Kiitos Elaine. Kiitos Elaine. Ja kiitos Peter. Gyarfas, Peti. Yeah. Uskomatonta pianosoittoa. Wow. Wow. I didn't know that came from Hungary. Yeah. Suoraan Unkarista. That's some other kind of goulash. I know. That's some other type of goulash. You never tasted that kind of goulash before. Okei, okay, meillä on vielä yksi kappale. Ja me aloitettiin Petin sävellyksellä. Ja me lopetetaan Petin sävellyksellä. Peti, hyvät naiset ja herrat. Yeah, Peti. Peti on valmistettu ja valmiina. Ja me olemme kaikki muut mukana. Ja soitetaan kappale nimeltä Basilia. Thank you.
kumarus. Peti, Nathan, Aleksi, Kasimir, Johannes, Joonatan, kiitos kaikille teille. Hyvää illanjatkoa ja kaikkea muutakin hyvää.